Hei, mä oon Riikka, mä oon vammaisaktivisti ja mä haluan nyt eduskuntaan muuttaa näitä asioita, joita mä oon tällä hetkellä muuttanut monissa eri työryhmissä. Oon osallistunut muun muassa lakien tekemiseen ja ollut siellä kokemusasiantuntijana pöydän ääressä kertomassa ihan siitä, että minkälaista se tavallisen ihmisen arki on. Ja mä haluaisin tätä asiakasosallisuutta tuoda nyt enemmän myös niin kuin eduskunnan työskentelyyn. Ihan niin kuin kaikilla tasoilla meidän tulisi huomioida niitä ihmisiä, ketä nämä asiat oikeasti koskettaa. Ja itse en usko, että sote-palveluista voi päättää ne ihmiset, jotka on ikänsä käynyt työterveyshuollossa. Itse mä kuulun piraattipuolueeseen ja meille on yhdenvertaisuus hirveän tärkeää. Ja tämä on ollut yksi mulle tärkeimpiä juttuja tässä puolueessa, jonka jäsen mä oon ollut jo 10 vuotta. Eli koko sen ajan, kun se on ollut täällä Suomessa toiminutkin. Ja perustulo on ollut just semmoinen asia, mitä me ollaan myös ajettu koko ajan. Ja koen, että se toisi paljon helpotusta köyhille ja väliin pudonneille ihmisille. Että ei tarvitse enää jaksaa siihen kaiken päälle sitten myös niin kuin sitä kaikkea byrokratiaa, joka on meillä tehty välillä melko haastavaksi ja vaikeaksi. Ja se ei ihan oikeasti estää työntekoa. Joku voi ajatella, että se, että sä joudut hakemaan sitä kaikkia tukia uudestaan, jos sä oot käynyt tekemään jonkun kuukauden työkeikan, niin ei olisi välttämättä niin kauhean vaikeaa tai vaativaa. Ei se välttämättä olekaan, mutta kyllä se silti on este. Ja sellaiset esteet meidän tarvii poistaa sieltä. Ei siinä ole muuten niin kuin oikeasti onnistumisen mahdollisuuksia, pitää vaan niin kuin rakentaa sinne. Ja avoimuus on todella tärkeä pointti. Ja nimenomaan siinä päätöksenteossa. Että ei enää mitään oven takana tapahtuvia hyvävelikerhoja, että ne on niin vanhanaikaisia juttuja, että ei sellaista. Ja kotona se saa tehdä ihan mitä haluaa, kunhan ei riko lakeja tai loukkaa toisia. Että me eletään kuitenkin nyt maailmanhistorian turvallisinta aikaa.